Reikäkortti on erityisesti reikäkorttikartongista valmistettu kortti. IPM-kortissa oli 12 allekkaista riviä ja 80 saraketta, eli 960 sellaista paikkaa, johon voitiin lävistää reikä. Kortissa voi olla myös painatusta, jolla selvennettiin kortin käyttöä ja tietokenttiä. Reikäkorttikoneiden aikakauden katsotaan alkaneen 1800-luvun lopulla, jolloin Herman Hollerith kehitti Yhdysvaltain väestölaskentaa varten ensimmäiset reikäkorttikoneet kutomakoneen reikäkorttiohjauksen inspiroimana. Hän käytti ensimmäistä kertaa reikäkorttia tiedon tallentamiseen ja sen automaattiseen käsittelyyn. Hollerith perusti koneiden valmistamiseksi ja myymiseksi Hollerith-yhtiön, jonka nimi vaihtui vuonna 1924 IBM:ksi. Suomeen ensimmäiset reikäkorttikoneet hankittiin 1923 tilastolliseen päätoimistoon. Seuraavien vuosien aikana niitä hankittiin vakuutusyhtiöiden, rahalaitosten ja teollisuuden käyttöön. Kansaneläkelaitos eli Kela aloitti tietojen keräämisen 1938, reikäkorttikoneet saatiin sinne 1940. Kelan henkilökortit ovat vanhin koneellinen tietokanta suomalaisista ja ne on tallennettu reikäkorteille. 1950-luvun lopulla reikäkorttikoneita oli käytössä lähes 100 eri yrityksessä. Niitä käytettiin kaupallisissa, hallinnollisissa tehtävissä, laskutuksessa, kirjanpidossa ja rekisteröinnissä. Reikäkorttikoneita käytettiin 1970-luvulle saakka, jolloin varsinaiset tietokoneet syrjäyttivät ne. Reikäkorttikoneita käytettiin kuitenkin tietokoneiden syöttölaitteina yleisesti vielä 1970-luvun lopulle asti. Tekniikan kehittyessä tuli mahdolliseksi kirjoittaa ohjelmia suoraan tietokoneen näppäimistöltä, mutta vielä pitkään käytettiin reikäkortteja tietojen syöttämiseen tietojärjestelmiin. Reikäkortteja käytettiin myös tietojen säilyttämiseen. Vielä vuoden 2000 USA:n vaaleissa äänestyskone käytti reikäkorttia. Ne muistetaan Floridan ääntenlaskun ongelmista. Reikäkorttiajan ATK-ammattilaisia olivat reikäkorttioperaattorit ja lävistäjät. Reikäkorttioperaattorit olivat yleensä miehiä, heillä oli työasuna valkoinen työtakki ja he työskentelivät reikäkorttisaleissa. Operaattorit ohjelmoivat reikäkorttikoneet johdottamalla kytkentälaatat. Ohjelmointi tarkoittaa tässä, että koneelle kerrottiin, mitä reikäkortin sarakkeita sen tulee käsitellä ja millä tavalla. Ohjelmointi tehtiin kytkentälaattojen ja johtojen avulla. Osa laatoista oli kiinteitä ja osa vaihdettavia tilapäisajoja varten. Kun sovellus oli näin ohjelmoitu, operaattorit kulkivat korttipinojen kanssa laitteelta toiselle. Operaattorit myös syöttivät kortit reikäkorttikoneille. Reikäkorttilävistäjät tallensivat tietoja reikäkorteille tietojen käsittelyä varten ja he olivat yleensä naisia. Ammattitaitoinen lävistäjä pystyy lävistämään 20 korttia minuutissa. Lävistäjät olivat yleinen ammatti ATK-alalla 1950- ja 60-luvuilla. Marksensin kortti on normaali reikäkortti, johon oli painettu näkyviin Marksensin merkkien paikat. Näihin paikkoihin voitiin erityisellä kynällä viitata kuhunkin sarakkeeseen haluttu arvo. Nämä viivat voitiin reikäkorttilaitteella tunnistaa ja muuttaa lävistyksiksi kyseiselle kortille. Lukeminen perustui kynällä tehdyn viivan sähköiseen johtavuuteen. Marksensin kortteja käytettiin kannettavassa tiedonkeräilyssä. Esimerkiksi sähkömittarin lukijalla oli mukanaan nippu reikäkortteja sähkön kuluttajista. Kortit olivat esilävistettyjä ja niihin mittarin lukijan tarvitsi vain viivata Marksensin kynällä uusi mittarilukema. Tämän jälkeen kaikki jatkokäsittely lasku saakka voitiin hoitaa koneellisesti. Reikä-nauha on koneellisesti käsiteltävän tiedon tallentamiseen tarkoitettu paperinauha, johon on lävistetty reikiä saman tapaan kuin reikäkortissa. Lävistyskohtia on rinnakkain 8. Yksi rinnakkaisten lävistyskohtien rivi muodostaa jonkin tietojenkäsittelyllisen perusyksikön, esimerkiksi tavun. Tietokonekäytössä reikä-nauha oli yleinen tallennusväline vielä 1970-luvulla minitietokoneissa. Nykyinen kynnen kokoinen 8 gigatavun muistikortti vastaa noin 3 miljoonan kilometrin pituisen reikä-nauhan tallennuskapasiteettia.